Keittiötiedettä, jonka jokainen voi tehdä kotona. Tarvitaan magneetti. Esimerkiksi vanhasta kaiuttimesta voi ottaa sellaisen, tai voidaan käyttää näitä rakennuskärkiä. Kuparipala ei ota magneettia. 10 sentin kolikko on todennäköisesti arvometallia, koska se ei ota magneettia. 5 sentin kolikot on kätevä poimia nykyään näin. Euro ja 2 euron kolikko enimmäkseen rautaa. Siinä on Suomen tämänhetkinen raha.